Joo. Nyt otetaan muuten kysymys vastaat video, kun tässä kerkii. Tuli sunnuntaihin nyt tämmönen pikku väli, että kerkii jää tässä tehdä kysymys. Mä oon nimittäin Kallan lähdössä tässä, mutta minä ajattelin, että tehdään nyt se kysymys vastaus tuossa ennen kuin minä lähden. Niin. Hyvällä tunnilla suurella sunnuntaihin tullaan. Saattaa jopa jakso tulla, mutta ei voi varmasti riippua, että mitä tullua nyt tulla. Tullako kaloja? Koskireissuja, mitä tuossa oli Kärnän koskilla tuli käytyä, niin kyllä siinä munat meni pattaan. Ei mahtanut mitään, että huono on ollut nyt tuo. Siinä on jopa 3 koskireissua nyt, niin ei ole mitään. Kaikki on koetettu mahdollista, mutta on ollut huonoa. Todella huonoa. Mutta ei siinä mitään. Tarvittaapa tuosta 20 kysymyksiä, niin mikä oli lempiaine koulussa? Kyllä se varmaan liikunta oli. Onko yhtä vierestä kannikkaa tehnyt mieli? No ei, katso nyt vierestä kun oma akki on. Mistä löytyy nykyinen Naikkonen? Toimiko Suomi 24 entiseen tapaan? Ja kävikö se perkille hyvää tuuri tällä kertaa? No ei se Suomi, on se tuokki sama, että Facebookin kautta ja sittenhän se tuli tuota emäntä käymään. Tuliko se kahvilla vai? Mitä se tuli käymään? Ja loppu onkin historiat. Miksi et käytä lippoja, vaappuja ja lusikot? No sanotaan näin, niin minä tykkään tuota vieheistä, mitkä on niinku käsialavieheitä, spintupajat, jikit. Ne on käsiala tuota vieheitä, eli niihin voi itse tehdä se uinni. Ja niissä ei oo, sä voit ihan niinku jikillekin pystyy sitä uintia muuttamaan ja sun muuta, niin sanotusta käsialaviehestä tykkää, että minun mielestä lipaat ja vaaput ja tuommoiset, niin ne on jo aika historiat. Mutta se on minun mielestä, joku tykkää, niin niillä kalasto, niin sop kalasto, ei se minun haittaa. Teetkö joskus uutta kokkinurkkaa, vaikka siitä kun valmistat kalan? Ja onko pitkäkin työsoppari unekäri? No en minä niin kerrota kalaa videota, niinku ruoanvalmistusvideota oot tässä tehnyt, mutta katto, fiiliksen mukaan näissä mennään. Ja vakituinen työpaikka on Eikäärille. Mistä saat innostuksen tupettamiseen? No se vaan lähti semmoisella kokeilulla ja sitten mopo karkas käsistä. Monta naista sulla on ollut? No ei niitä pysty laskemaan, että tuota, jos lähtis laskemaan nyt tuolta kun lähti. Josta ala-asteelta, kun ensimmäisiä kontakteja on naisi, niin ei niistä ole kirjoa pitänyt, mutta vaikea niitä on lähtenyt laskemaan. Oletko enää heitellyt frisbeet? En ole heitellyt. Oliko sulla hyvä lapsuus? No ei ihan hyvä, tämmönen minusta sitten tuli. Pystytkö neuvoa ahvenkalastuksesta? Niin, pystyhän minä neuvoa, mutta mitä siitä sitten haluaa tietää, niin se on eri asia. Mutta nyt syksyllä, niin nyt on ahvenen kalastus niin kuin parhaimmillaan, että nyt kannattaa koeta, että ahve parveutuu ja parveutuu sinne tänne, niin nyt on paras aika melkein. Oletko ikinä kokeillut drop-tättyä heittävää? En ole kokeillut. En ole edes kuullut. Miksi sijoittaa kalastukseen omaisuuksia, kun sen voi tehdä halvemmallakin? Sitten ymmärretään se, jos se olisi sinun tulonlähteesi. No. Kaikki tämmönen kalastusverme ja sun muuta, niin nehän kuuluu minun työkuvaan, että tuota, se kuuluu kaikkeen työhommiin nämä, että mulla on paljon kalavehkeitä ja erilaisia ja plää, että eihän siinä ole sen kummoisempaa. Heittoperhot vai jikit? Kummallakin omat puolensa, että joskus heittoperho, joku liitsi toimii paremmin kuin jiki ja joskus jiki toimii paremmin kuin heittoperho, että niille omat aikansa kylmän veen aikaa, niin kuha ottaa esimerkiksi perhoihin paremmin kuin vesi alkaa viilenemmän, kun silloin ei ennen toimi niin sanotusti, että kun jikissä häntä värisee paljon, niin se on liikkoa silloin kylmän veen aikaa, että silloin on semmoinen perho, jossa on hias uinti ja sun muu, niin saattaa toimia paremmin. Paljonko sun enkkahoki painaa? Mikä on sun lempikalastustapa? Suosikki vie. Niin kyllä se jikikalastus on. Hiki ja hauki. Haukikalastusta nyt on vähän tullut, mutta
niitä kerkii jäänyt kalastua, että ehkä enemmän koettanut painottaa sitä sitten täsmäkalastuksessa, että isompia haakia koettanut ehtiä, mutta jikikalastus on ehkä tällä hetkellä se lempi ja ennätyshaakihan painoi noin 8,5 kiloa ja se oli 113 senttiä pitkä. Ollaanko sitä elämän parhaassa pisteessä tällä hetkellä? Mukavasti näyttäminen. Näin, voi se sanoa, että perhe ja lapsia tullut ja näin, niin kyllä se saattaa olla. Ja työhommat ja näin, niin eikö se sinne aika paljon se sapos olla silloin. Aiotko pistää letkut katki niin kuin ennen meidän? No myöhästykö se ennen? Tuleeko vielä preikon tuhoamisvideot? No suottaahan niitä tulla, jos preikoja sattuu kohdalle osumaan. Että jos joku erehtyy niin paljon, että lähettää mulle semmoisen, niin voi tulla. Milloin pottu koostetta? No niitä pitää sen katsoa joskus. Milloinka tulee kysymys vastaus video? Nyt. Näin sanottu kuukausi sitten Tokmanilla ostelunsa lohia kalatiskiltä. Tiedätkö niin, että kiinnittyy ostettuja kaloja koukkia ja kelalit niitä sitten laiturille mukavassa omaa saaliin. Oltan, mitenkäs tämä jatkuu? No ei, hyvää päivää. Kävin nimittäin itse yöllä sinun laiturilla 50 uistinta ja sanot muuta kuin puupenkijärven pois. No, muuten hyvää, mutta Tokmanilla ei ole kalatiskiä. Onko Mikadon Tsupame Zander hyvä jiki? Varmaan Zanderia tarkoittaa jiki. Se on ihan hyvä perusvapa. Mieltä pottuu vetouistelusta? Itse en tykkää, kun meidän pitää vähän pitkäpitistä hommaa. No en tykkää itsekään, että se on passiivista. Itse tykkään just aktiivista hommista. Hei, pottu, milloin on taas onekerillä ilmaiset toimitukset ja muutas tilaisin Mikadon jiki ja toista liikkeestä ja kun olin tilannut, huomasin, että on aikarilla asu halvempi. Niitähän on silloin tällä aina niitä kampanjoita. Onko käynyt ikää sievissä tämmöinen sieviohje? Minä muistan. Monikesäisenä pottu kävi nussimassa ensimmäistä kesästä. Siellä 14-15 kantturoissa. Ootko pottu käynyt Siilijärvellä? Olen. Minkä kesänä tulit Ruotsista? Joskus ala-asteella. Minä sitä väliä rampannut montakin, mutta silloin ala-aste aikoin. Mikä on iso hauki, mikä on karannut ja kuulko sitten kovaa sanaa? No vaikkei sano, etteikö se joku ylös asti sanoo, että minkä kokoinen on ollut. Että on siellä joskus jotta tukkia saattanut ollakin, mutta milloin ajattelit ostaa oikeanlaisen auton? No mulla on oikeanlainen auto. Missä käyt kalassa Iisalmassa, jos käyt Iisalmassa kalassa? No tämähän on runnihan on itse asiassa Iisalmen puolta, että Haapajärvi sun muut, mitä tässä ympärillä on, että näin nikkeli. Minkä kelavapaa yhdistelmä ottaisit käyttöön, jos saisit valita ihan mistä vaan vapaasta ja kelasta. Mulla on oikeastaan ne, mitkä minä olen halunnut, että semmoset just käytössä, että jikivapoista ja sun muista, niin mitä olin halunnutkin. Mielipide tupakonista. Turhaa paskaa. Milloin viimeksi olet nauttinut huomattoman määrä alkoholia? Riitä yli 2 vuotta. Tuleeko pottu vaassa? Todennäköisesti en. Mihin menit peruskulujeläkkeen? Kopiksi. Tissit vaan perse. Paljon vuositulot. 2 euroa. MP Niilo 22. No eihän Niilossa. Niilo on omallansa henkilö, niin kuin minäkin on omaa persona. Ja eihän siinä mitään sen kummasempaa. Ei ole mitään pahaa sanottua. Mikä auto sulle on ja on ollut? Teet hyviä videoita. No. En minä niitä kaikkia aatoja muista. No sanotaan nyt äkki sitä, no Mersu, Pemari, Opeli, Volvo, Saappi, Toyota. On ollut vaikka mitään merkkiä. Pysäyttävin kokemus elämä. No kyllähän se varmaan lapsen syntymä sinällään pysäyttää. Ja se on ehkä se hieno hetki ja muuten. Minkä värinen jiki sopii tummaan jokeen parhaan? No, yleensä jos mä katsotaan, niin joku semmonen rääkkimät väri, mutta siihen toimii mustakin, että se ei ole ihan kirkossa kuulutettu sekke, että aina, että niinku tummaa vetteen rääkkeet ja kirkkaisen vetteen luonnolliset värit, että ne ei ole ihan kirkossa kuulutettu ja ne, ketä kannattaa koetella eri juttuja.
Mikä on paras asia, kun on seurannut tubettamista ja mikä on huono? Paras on ehkä, että sen kautta minä olen saanut töitä. Niin kuin minä sanoin, olisiko sitä 3 vuotta sitten, kun jotain lehtijuttua teki, niin minä sitä ainut tapaa. Eihän YouTube niin kuin mainostuloilla pysty itsensä elättämään, mutta minä nimenomaan sanoin sitä, että niin kuin minä olen nyt työpaikassa ja missä olen ja tien sen pohjalta mainosta, niin sen kautta sinä sen pystyy niin kuin elannon hankkimaan. Oliko sun päivässä virjeessä oli niin mitä? Ootahan nyt se tehoputki. Rissoja oli vaaheltu. Sitten pyttyä. 80 siinä oli. En minä muista niitä esiin. Mutta ei ole semmoista. Tehoputki ainakin. Missä oot töissä? No onekerilta. Ootko sanonut ikinä meritaimet? En ole meritaimet. Sehän oli silloin merikarville lähellä, mutta ei ole vielä se meritaimet. Jos se tänä syksynä tulisi sieltä merikarville. Lempi uisti ja virveli. Ja sanoo, että nyt spintupe ja no niitäkin on monia. Mitä teet työksessä ja suunnitteletko itse jotain jikeä työssä? No niitä jikejä on periaatteessa vasta harrastuspohjalta tehty, että niissä on kovaa testoaminen, jos niitä myymisastolle aiottaa suohan, mutta muutenhan minun työ on monipuolista, että siihen liittyy kalastusta, mainoshommia ja markkinointia ja mainoskampanjoihin tekemistä ja tavaroihin pakkoomista. Siinä on niin paljon, että se on monipuolinen työ, mutta pääpaino on nimenomaan niin kuin markkinoinnissa ja tämmössä. Ja muuten niin asiakaspalvelussa. Mikä on tähän mennessä mielestäsi paras Mikadon heittojikin väri? Entäs paras heittoperho haavalle väri? No heittoperhosta niin musta hoppeta sitten tuo keltakulta, eli tuolta voi näettekin tuossa on niinku yksi lempiväreistä ja toinen on tiellä tämä musta hoppe. Ja näillä on isommat haavet suat. Mikä on sun kallein perhovapa? No mullahan on ihan perus iPhone-setti, sehän on pienen 200-setti, taittaa olla jopa 200-tokin välillä ollut. Siihen kantturohan se taittaa nyt se olla, en muista tarkalleen, mutta ihan perushommilla mennään. Mikä on sun lempikala? Kuha tai ahve? Mennätkö joskus Nikkaren rantasahan tuon pihalle? Tuski. Paljon on rahaa mennyt kalastustarvikkeeksi, en ole laskenut. Onko sulla koskaan ollut yhtä vahvaa harrastusviljitystä kuin tämä kalastus? No tuski, että kalastus nyt on semmoinen, että se muutenkin raahoittaa minun persoonalta aika paljon, että minä olen aika ADHD-kaveri, niin se on ehkä semmoinen, joka niinku pitää balanssissa aika hyvin tuon mieleen sun muut. Mikä on tämän kesän ja tulevan talven ykkösjuttu? Viime talvena saira paljon käytössä ja viime kesänä 5 vuotta TTS-pintupä. No kyllä se varmaan vieläkin on ihan samat, että tähän ei tiedä, saa nähdä, että kaappiaspäivillähän se selviää tuolla merikarvilla, että onko tälle talvelle mitään uutuuksia tulossa. Mitä autoilet omistanut? Siitä taas oli jo puhetta tuossa aikaisemmin. Kun poikas kasvaa, niin tuleeko isäpoika kalareissa? Kyllä, niitä varmaan tullut. Mikä on sun lempivisku tänne teitteen jikiväriin? No sekin riippuu, että varmaan alakukeipästä sun muista, niin se on joku vihertävän sävyinen, mutta syksyllä tuossa pikkusen eri värit toimii, että ja syksyllä muuten niin teetteessä, niin se häntä tekee, niin siinä on se niin kova se liike, niin vähän semmoinen raahallisempi uintinen jiki toimii silloin paremmin. Mitä virveliä suosittelet aloittavalle jikaille? No ihan vaikka perus Chandra-setti ja näe, että siitä lähtee liikkeelle ja mutta jos haluaa sijoittaa kerralla vaikka pikkusen paremman, niin silloin voi laittaa vaikka tuon TT-Sanderi, Mihonto TT-Sanderi, niin sekä vapaa ei ole kuin 2 osaa, se on semmoinen 69-70 €, että se on ihan hyvä. Ehkä se sitä suosittelisin suoraan. Oletko käyttänyt ikinä Ratlin ja PS-käykkö monesti merikarvilla kalalla?
ratlinia, tai onkohan se tämä minnospuun ratlin tai joku ehkä. Ja merikarvialla, niin kyllähän sinne muutama reissu on aina kaavassa tullut. Joko olet miettinyt katsella toista autoa, josta puhuit joku aikaa sitten? Onko mitään haavetta tulevaa sulle? Ei tässä sen kummosempia, että päivä kerrallaan ja vielä en ole autoja tuota sinällään kateilla. Pystyisitkö ehdottamaan onäkerillä ottaisi luotopalikkoomansa pelikanspelaattor 103 ja Pass Rider 10 tai Sunropin Pro 120? Tuskin semmosia tullut otettua, että tuota ite on silloin siinä kalapuolella just vastuussa, että mitä sinne otetaan varasto, niin minä otan vähän silloin sitä tavarata sitten valittaa myynti, että miten se liikkuu, että sanotaan just tämmönen vetopuoli, vetouistelun vaappupuoli, niin jos sitä verrattaisiin vaikka jikimyyntiin, muuhun myyntiin, niin se on 100-0 sitten, että ei vetouistelupuoli, niin se on huono bisnes. Paras häsäisen väri, en tiedä kun en käytä. Mikä on mukavin kalalaji kalasta? No se vähän riippuu, että syksyllä just ahven, kuha rupeaa tuossa ahven aktivoitumma syksyaikka ja kyllä se haukikin, että se menee vähän jaksottaa, että mitä milloinkin on mukava kalastaa. Olisitko 3 vuotta sitten uskonut, että sulla on nyt vaimo ja lapsi? En olisi uskonut. No tammi-helmikuussa on toinen lapsi. Mitä mieltä umpikelosta? No niillähän sitä itsekin aloitettu, että joskus aikanaan kalastamaan, mutta ei niissä ole mitään vikkoja. Voi niillä kalastaa vieläkin, jos Ei se umpikelässä ole mitään vikkoa. Mitkä on parhaat jikit kuhalle ja ahvenille? No sekin just, ne on just vaikeita tuommoiset, kun ne vaihtelivat kausittain, että syksyllä, nyt esimerkiksi syksyllä, niin sairat toimii kuhalle ja ahvenille hyvin. Ja se johtuu nimenomaan siitä, kun vesi rupeaa kylmenemään. Niin esimerkiksi tämmöisessä 5-hunteri teetteessä, niin tämä häntähän tekee 360 astetta pyöräri ympäri. Kylmän veen aikaa, niin se on liian kovaa se liike, niin sairossa kun on, se on tämmöinen niinku maltillinen tämä liike, ja muutenkin semmoiset jikit toimii, missä on maltillinen uinti, että se ei ole niinku liian kovaa. Niin syksyn aikaa, niin se just siitä on, vaikkei niin sanoa, että mitkä kun se muuttuu niin kuin syksyllä ja keväällä erilaisen se homma. Että mutta jos ihminen nyt jotta pitää sanoa, niin sanotaan nyt lämpimän VAK 5-hunter TT, sitten Furio, Speedo ja syksyllä sitten niin sairat ja tsupaamit ja tämmöiset, että siinä on muutamia. Mikä sun oikein nimi ja minkä ikäinen olet? Jouko Kärkkäinen, niin siellähän se tulikin ja minä olen 20. En ole 25, mutta 35 on. Mikä vuosi olet syntynyt, milloin julkaisit ensimmäisen? Minä olen syntynyt 1982. Minä julkaisin ensimmäisen videon 4 vuotta sitten, kesällä. En muista päivää. Onko seuraava video nimeltä Narsisti kalastaa? No tiedäpä vaikka. Parhaat vinkit jikikalastuksesta. Etsi paikka. Suosittelen esimerkiksi, jos aloittelulla on jikikalastuksen, niin aloittelemaan vaikka, jos ei ole muuten pian sen järvelle vennellä, niin vaikka siltojen alustat, siltoja edustat ja sieltä vaan lähtee koettelemaan. Ja ihan kevyellä, vaikka sanot tätä, jos sinne on sillä sillan alla niin, tai sillä eessä, niin 2-3 metriä vettä, niin semmoisella 5 gramma. Voi olla jopa 4-5 gramman jikipielä ja sieltä aloitella. Ensin testailemaan ja syksyllä niin semmoista vaikka sairalla. Nyt jos ahventa lähtee hakemaan, niin pistetään vaikka 5 sentin sairaan ja siihen 4-5 gramman tai jopa 1,5 gramman mikrojikipiä ja sillä voi lähteä sieltä heittelemään ja koettelemaan, että miten se ahven tärähtää. Mikä oli sun elämässä ensimmäinen kala ja olen yliviiskasta? Kyllä se varmaan joku haaki oli. Tai ahven. Pikkusinahan, tai nuorempanahan tuli paljon veneepilikittyä just isäukon kasalle.
Joku ahven saattaa olla ihan ensimmäinen kala. Mikä on lempiustin tai pintupetti? Siitäkin taas oli jo puhe, että jääpikö sulta ikejä tai pintupetti pohjia? Mistä sen seiskahoven saat? Miten onnistut ikäilemään ilman, että jää pisuntelit pohjia? Itellä jää koko ajan ja miten se voi välttää? Toivottavasti tuo kysymys loppu. Helpottaisi touhua huomattavasti. Eikö se siinä se koko kysymys mukaan? Oli se. No se riippuu vähän siitä, että ei minulta hirveästi jää nykyään, että se riippuu vähän siitä, että minkälainen pohja. Minäkin kalastan paljon semmoisen, missä on aika karikkoinen, kivikkoinen pohja. Sekin riippuu semmoisessa paikassa, jos on, että on hirmu kivikkoinen pohja, sinne helposti tahtoo jää, niin minä käytän esimerkiksi itse, missä on kovimpia karikkopaikkoja, niin veden määrästä riippumatta, että oli siinä 5 metriä vettä tai 2 metriä, niin minä pistän silloin aika kevyen jikipiä. Just saarella, jos minä heittelen, niin minä pistän 1,5 gramman ja leijutan sitä aika paljon siinä, että pyrin silloin kalastamatta sitä pohjakosketusta ei hirveästi edes tulisi, että sinne kannattaa silloin semmoisen, mikä on hirmu karikko, niin pistää kevyempää jikipiä, että se ei suoraan. Mitä nopeammin sinne pohjien tärähtää, jos niihin pistää esimerkiksi 10 gramman pieni, niin se kyllä junttautuu sinne kivikohin väliin heti, että kevyempää päätä. Sitten toinen asia, mikä on, niin kannattaa heittokulumia muuttua, että mullekin on tuossa yksi paikka, missä on hirmu karikkoista, niin jos sinä muutat pikkusen sitä heittokulumaa, jos heittää tästä niin kuin suorasta kulumasta, heität suoraan, niin se saattaa yllättävän helposti jää kiinni, mutta kun pikkusen muuttaa, että siirtyy vaikka pikkusen sivumpaan, niin se taas muuttaa sitä se kuluma, heittokuluma, että se ei samalla lailla sinne sitten takerrukkaan, että se riippuu siitäkin, että miten sillä on kiviä ja blää blää blää, että siinäkin on monia semmoisia kikkoja, miten sitä pystyy, mutta ei hirveästi nykyväjiä. Kyllähän silloin tällä aina kuitenkin niin menetyksiä tullut kaikille, että jikkas on semmoinen, että niitä jikipäätä männö ja niin kuin mullakin niitä kannattaa olla, että mulla on näitä jikipäätä. Tuollakin on toinen rasia, niin niitä männö, niin niitä kannattaa sitten varraa tuokin, että otta kunnolla mukaan. Mutta eikä se mitään, siinä on vähän kysymys vastausta kotiin suohattuussa. En tiedä, jääkö sitä kysymyksiä väliin, se on jääkkoista semmoinen kiireen, se joutuu kaiken tekemään. Niin. Mutta nyt minä lähden kallaan, kun on mahdollisuus tänä päivänä. Ja mä tekee pojan kanssa tulla mummolassa, niin minä saan sen ajan käyttää tässä kalastuksen aikaa. Että. Niin. Meikä lähtee kalaan, katsotaan sitten myöhemmin palauttaa asiaa, mutta näin. Ei muuta kuin näihin kuvia.